Morjesta. No, nyt tällä kertaa sitten, niin tesataan nyt tämmöstä. Mä en oikeastaan tiedä, miten mä saan niinku käännettyä tästä sovelluksesta, tai tän kännykän omasta kamerasovelluksesta, tai muokkaussovelluksesta niinku tätä kuvaa, että taas kävi lapsus tässä nyt, kun aloitin, mutta tämmöstä Organic Indian Chai Black Tea. Tässä on näköjään mustaa teetä, kanelia, appelsiinin kuori, neilikka, fenkolin siemen. Ja luomu viljeltyä teetä on tuotettu EU:n ulkopuolella. Se on hyvä tietää, että se on EU:n ulkopuolella. Sitten. Vähän on vielä kyllä kuumaa tää, mutta aika hyvälle tää kyllä maistuu. On tää tämmönen, tulee vähän semmonen jouluinen maku tästä mieleen, semmonen. Ihan jees tämmönen niinku maustettu tee. Että suosittelen kyllä. Ei nyt mitään niinku ihan lemppariani varmaan, mutta ihan hyvää juotavaa tää on kyllä. Ihan semmoista niinku kiitettävää siis. Sanoisin, että ihan kiitettävää on itselläni. No sitten maistetaan vähän tätä keittokinkkua tästä. Jaa, tää on niinku jotenkin tällainen niinku hyytelönä tai tämmösenä täällä. Tälleen. Aha. Otetaan sitä pieni palanen, kun täytyy loput sitten laittaa tuohon hernekeittoon, että saa tälle päivälle hyvin proteiinia sitten, niin vähän jotakin lihaksille sitten eilisen reenin ja jälkeen, niin vähän proteiinisynteesiä tai mitä onkaan. Otin nyt tommosen palasen tosta pienen, niin riittää tuohon hernekeittoonkin vielä mukavasti. Tää on aika saatana hyvää. Tätä söis ihan niinku tällaisessa enääkin mielellään, että tää on kyllä erittäin hyvää, että suosittelen kyllä lämpimästi näitä. Hito hyvää. Mä veikkaan, että sopii varmaan todella hyvin tohon hernekeittoon toi liha varmasti, että ja sitten ruoan päälle vielä vähän juoda tätä lämmintä juomaa. Ai että on tää kyllä hyvä yhdistelmä. No joo, kiittänyt kattomisesta ja hyvää taas tätä vuoden viimeistä viikonloppua. Ja huomenna on sitten uuden vuoden aatto. Elikkä onko se nyt sitten huomenna kello 18 alkaen, kun saa ampua? Vai onko se siirtynyt johonkin kello 20? Mä en oikeastaan tiedä, mikä nykyään on. Mutta varmaan jompikumpi. Mutta juu, palataan. Moikka.